Joo, nyt on käynyt sillä lailla, että autotalliin on ilmestynyt uusia pahvilaatikoita. Tässä tää on tullut, sieltä on tullut Grumar. Joo, eli tämmöiset tuli hankittua uudet Mojo Grumar 61, vähän kevyempi urku tämän vanhan Hammondin lisäksi, helpommin liikuteltava. Ja tässä kävi silleen hassusti nyt sitten samalla, että molemmat vähän niin kuin pääinstrumentit onkin Italiassa rakennettu, että kun mulla löytyy tämä Pukari kasottu jo ennestään. Eli tää on tämmönen, tekee samat hommat kuin tuo Hammondikki, että näillä saadaan äänikerrat täältä esille ja tuosta sitten Leslie-simulaattori löytyy itessä. Ja varsinaisesti tämä sitten herää henkiin, kun ottaa tällä vähän kaikua ja Macken hanikkahan tässä tietysti on tämä drive. No, se on semmonen on tämä urku tässä ja soittelen sitä kohta vähän lisää. Ja sitten sitä löytyy myös tämä jostain syystä näitä tirkko-urkuja ja transistori-urkuja. Näitä nyt vähempi tulee käytettyä. Ihan mukavat sähköpianot löytyy tämmönen Rhodes-tyyppinen. Tää on vähän jo säätänyt ja tremolot laitellut siihen kohille. Tuommoinen niin poltetaan vähän kaikua poikkeen. Tässä näitä muita olisi näitä. Ja tietysti sitten tämä tuommoinen ja sitten tämä piano on kanssa ihan mukava tässä. Se on tämmönen. Lähdetään tuosta kohti vaikka tuolta ihan alhaalta.